Lavelilta tyylikkäästi pallon. Sitten Lindbom vetää jarrut pohjaan ja sinne pelaa Lehto. Pelaa Almerille aliupin ja Lamo Calmer laittaa pallon tyylikkäästi sisälle. Ja näin saadaan illan highlightteihin melkoinen makupala takaperin vielä Almerille. Ratto lähtee nikkarisesta ohjat, sitten oikealta myöskin sen tekee, levy palloon! Ulmer, ja tästä Pyynikki pitää. Ulmer hakee levypallon ja laittaa sen saman tien näin sisälle. Ulmer tänään 18 pinnaa.